Oon Jape, eli Jari-Pekka. Ikää löytyypi 33 vuotta. Kotoisin on Tuupovaarasta, jossa tunnetummat Saija Tuupanen ja Ari Patonen on lähtöisin. Harrastan kitaran soittoa ja laulamista ja omien biisien tekemistä. Tällä hetkellä asun tuetussa asumisessa Heinävedellä. Minun lempiruoka on kanankaske ja riisi, itse tehty vielä. Sen teen aina ruokakermaa, marinoitu kanan suikaleita ja herkkusientä ja punaasipulsi pitää olla. Lempivuoden aika on kai syksy. Mun eka auto oli Mazda 323, punainen, marmori. Ja sitten sen jälkeen heti tuli harmaa marmori, Mazda 323. Minä aina nyt on vanittanut aika pitkään noita Mazda 6. Ne on hyvän näköisiä. Mutta ei kun hellumarhei.